Hyvää päivää ja tervetuloa erikoispajalle. Tässä jaksossa korjataan tuosta erikoisasiasta muutama ongelma ennen kisoja ja sitten testataan paria järkyttävästi tehtaan valmistamaa viritysosaa. Jos niillä saataisiin vapautettua lisää hevosia, jotka siivittäisi minut voittoon. Joo, ja seuraavaksi mä korjaan tästä semmoisen vian, mikä mun olisi pitänyt korjata jo vuosia sitten. Ja se on joka vuosi vaan pahentunut. Eli tässä ei irrota kytkin kunnolla. Eli kun laittaa kytkimen pohjaa ja vaihteen päälle, niin se meinaa sammua ja sitten se rupeaa ryömimään eteenpäin, kun antaa kierroksia. Ja sitten se on hirveän vaikea laittaa vappaalle. Ja se ei ole tästä vaijerisäädöstäkään kiinni, kun täällä on jo ihan tapissa tää säätö. Ja mä luulen, että vika on se, että täällä on pari osaa kulunut. Ja mä ostin uudet jammu alkuperäiset osat. Tässä on tämmönen kytkimen työntötappi. Ja sitten tällainen pieni kuula. Tässä AM6 koneessa on osattu niin hyvin säästää, että se kytkimen painelaakeri on tämmönen pieni kuula. Ja se on oikeastaan vähän huono suunnittelu, kun se kyllä toimii vakiomopossa, mutta sitten jos on tämmönen, missä pitää huuattaa kytkin pohjoisa enemmän, niin sitten se mekanismi kulluu aika nopeasti. Tai näin musta ainakin tuntuu. Mutta korjauksen pitäisi olla onneksi helppo, että mä vaan nuo sinne ja sitten sääjä sen kytkimen ison mutterin tästä kopaa alta. Kylläpä tulee joku törkyvanaa tuolta öljystä. Ja hilettä tulee. Tai en tiedä, ehkä ne on kuplia. Kaskus sattui sopiva työkalu. Tämä oli sellainen letkun puristi, mitä mä joskus käytin. Ja vikahan on täällä. Tässä on tää ensimmäinen tanko. Tätä mulla ei ole uutta. Tuohon on kulunut tämmönen ihan selvä kolo, kun se kuula on siinä välissä. Mutta tuo nyt ei haittaa paljon. Oli niin pihi, että en viittinyt ostaa tätä uutta. Ja sitten pitää kallistaa tätä, että saa sen kuulan tuolta ulos. Tässä on tää mun vanha kuula. Ja mä oon tehnyt tämän kuulan itse poranterästä. Kun pari vuotta sitten mä kasasin ton koneen, niin se alkuperäinen kuula meni tietenkin hukkaan. Niin en viittinyt lähteä kauppaan, vaan sorvasin poranterästä tuon kuulan. Mä epäilen, että tätä ei ole toiminut ihan parhaalla mahdollisella tavalla. Tässä on tää toinen tappi, mikä siellä on. Mä muistelin, että tämä oli kulunut, mutta nyt kun mä katon tätä, niin ei tämä edes oo. Tuossa on ihan pieni sen kuulan jälki. Elikkä turhaa ostin tämä, mutta se on varmaan kiinni tästä kuulasta, kun tuo oikea kuula on selvästi isompi kuin tuo mun itse tekee. Mä laitan sinne vähän tämmöstä volokkarivetoonivelrasvaa, niin sitten sillä kuulalla on hyvää mieli hyrskyttää siellä. No niin, ja katsotaanpa miten tää keskimutteri sääjetään. Tästä on ehkä joskus kuullut huhuja tästä mutterista, että tähän ei saa koskea ja jos koskee, niin se kone menee sekaisin ja kaikki hajuaa ja näin. Mutta oikeasti tässä ei ole mitään ihmeellistä. Tämä vaikuttaa täysin samalla tavalla kuin se kahava säätömutteri. Eli se kahava säätömutteri on tämä täällä. Ja nyt mulla on tämä mutteri noin puolivälissä. Tästä pystyy pyörittämään kumpaankin suuntaan vähän matkaa. Se kannattaa laittaa siihen, niin siinä on sitten molempiin suuntiin säätövaraa. Ja nyt kun mä painan tää kahava, niin tää on tämmönen hyvinkin löysä ja se tuntuu, että se ei oikein tee mitään. Ja täällä näkyy, että tuo kytkimen kansi yrittää ehkä pikkusen liikkua, mutta se ei irrota tota kytkintä. Ja nyt tämän tilanteen pitäisi korjautua sille, että pyörittää tätä vaan ulospäin, niin silloin se vettää enemmän tota kytkintä. Mutta nyt mä muistan, että tässä oli silloinkin ongelmia tuon kytkimen irrotuksen kanssa, vaikka mulla oli se oikean kokoinen kuula siellä. Tässä ei riittänyt tämä varaa. Ja sitten tässä mun kytkinvairissa, joka on peräisin Samurai 110, niin tässä on myös tämmönen välikiristi. Tästäkin sitä voisi kiristää. Mutta minä nyt ihan tämän selittämisen takia, niin mä haluan säätää tuota mutteria. Ja tästä ekana löysätään tämä tumma mutteri ja sitten pyöritetään messelillä tätä sisäänpäin. Ja sitten kun tätä pyörittää sisäänpäin, niin sitten se kiristyy. Eli täällä sisällä tämä pultin pää menee lähemmäksi sitä tappia ja sitä kuulaviritystä. Ja
se sitten pyrkii nostamaan tätä kytkimen kantta, niin sillä on sama vaikutus kuin sillä, että kiristää tätä vaijeria. Ja nyt minä vaan ruuvaan tätä niin paljon sisäänpäin, että se kytki alkaa irrottamaan tarpeeksi. No niin, nyt kun mä painan tätä kahvaa, niin tuo nousee ihan selvästi irti tuo kansi tuosta. Eli nyt sen pitäisi toimia. Ja nyt vaan kiristetään tää ulkomuttari sillä, että tämä ei pääse pyörimään tää sisäempi muttari. Ja nyt jos tää on liikaa ruuvattu sisään, niin siinä käy sille, että kytki alkaa luistamaan. Ja luistamisenhan tunnistaa siitä, että siinä kierrokset nousee, mutta tuntuu, että vauhti ei nouse samaa tahtia. Mutta jos siinä käy niin ei tarvitse paniikoida, kun silloin vaan löysätään sitä kahvamutteria. Eli pyöritetään sitä kahvamutteria sisäänpäin. No nythän tää tietenkin pyörii, kun mä yritän kiristää niin mä pistän tänne hampaiden väliin tämmösen peltiläystäkkeen. Ja sinne ei kyllä normaalisti saisi pistää mitään teräspeltiä. Pitäisi pistää alumiinipelti, mutta tätä mutteria ei tarvitse vetää niin tiukkaa. Mutta silloin kun mä kiristän tätä mutteria, niin mä pistän alumiinipellin tonne, niin silloin se on ihan joutanut hampaita. No täräytetään nyt pulttipyssyllä ihan pikkusen, niin onpa ainakin tiukalla. Ja täällä on nyt tätä tiivistemossaa, niin mä otan tällaisella poostolijuottimella sen pois. Niin ei olla semmosia räpeiltäjiä, jotka tunkee vaan lisää sitä mossaa tonne. Ja sitten pitää esiin jännittää tuo kiksi, niin tästä löysätään tämä. Ja sitten sinne laitetaan tämä rataase, tämä jousi. Tää laitetaan sillä, että tämä matikka osoittaa suunnilleen kello 1. Eli jos tämä pultti on kello 12, niin tämä haka osoittaa kello 1. Oho, meinas mennä väärinpäin. Ja se vaan annetaan olla tuossa. Se ei ole kohilla, mutta se sitten kalastetaan sillä akselilla tuosta. Ja sitten tätä polinta ekana jännitetään pikkusen vajaa puolikierrosta. Tää jännitetään sen verran, että nämä sakarat sitten osuu tänne tämän rattaan näihin urriin. Ja eihän se onnistunut. Hetkinen, pieleen meni. Ja sitten tämä taas laitetaan tähän silleen, että tämä sakara osoittaa tuonne aika lailla menosuuntaan. Jos tämä pultti on niin kello 12, niin tämä sakara osoittaa kello 2. Sitten laitetaan kiinnittämään. Sitten pitää kokeilla, että se pallautuu ihan ylös. Ja näissä kopaan ruuveissa muistetaan, että ei väännetä liian tiukka. Paljon on mopomoottoreita tuhottu sille, että täältä on mennyt kaikki kierteet. Tai ainakin vähintään 1 kierre täältä lohkosta. Ja tämmöisen 6 millin pultin kiristysmomentti alumiiniin, niin se on suunnilleen 10 newtonia. Mutta harvalla varmaan on momenttiavainta, niin minä nyt näytän, että miltä se suunnilleen näyttää. Tällaisella pikkuräikällä. Noin vaan. Katsotaanpa kliksahtaako tää avain. Tässä on nyt 10 newtonia. Kliksahtaa, eli se meni tarpeeksi tiukalla. Ja vanhat öljyt koetaan takaisin, koska näillä oli ajettu ehkä sen 20 kilometriä. No niin, ja sitten että mä saan sen lämpöongelman korjattua, niin mä kävin ostaa uuden tämmösen derbisyylläri. Tämä on vähän isompi kuin tuo mun vanha ja sitten tässä on paljon tiuhemmassa noita kanavia tuolla. Ja sitten mä sain siihen mukaan vielä tämmösen toisen syyllärin, joka on vähän erikoisen näköinen. Eli tää on pullistunut tältä sivuilta.
Ja nämä päädytkin on ihan pullistuneet. Tainnut olla melkoiset kuminpolttosessiot tällä. Tuolla on ollut aivan hirviä paine tuolla sisällä. Tästä kyllä voisi antaa jo pisteet. Voin kuvitella minkälainen räjähys olisi tullut, jos taas puheen. Tai ehkä tää onkin puhki. Ei tässä ole kyllä näkyviä reikiä. En kyllä tiedä käytänkö mä tätä, mutta ainakin olisi mahdollisuus laittaa tämä sitten lisäksi vielä, niin sitten olisi 2 syylläriä. Sillä ainakin pyssyisi lämmät kurissa. Tää derbisyylläri on 185 ja 130. Ja sitten tää mun vanha Kawasaki KX80 syylläri on 285. Tää derbisyyllärin pinta-ala on 244 senttiä ja tuo Kawasaki 170. Eli tää derbisyylläri on semmonen 40% isompi. Ja sitten tässä on paljon tihiämässä näitä putkia täällä. Niin uskoisin, että tämä auttaa huomattavasti siihen lämpöongelmaan. Ja minusta on hyvinkin hämmentävää, että siinä Kawasakissa on näin pieni syylläri, kun se on 80 ja siinä on joku 20 heppaa tehua. En ole kyllä sitten varma, että onko siinä sitten tuplasyylärit. Jos jollain on ollut sellainen 90-luvun Kawasaki 80, niin voisi kertoa, että onko niissä tuplasyylärit. No niin, nyt mä totesin, että tämä ei olekaan mikään helppo rasti saada tätä mahtumaan tähän hyvin. Se ottaa helposti kiinni tähän tankoon ja sitten täällä etupuolella on tuo rengas. Ja tämä ei saisi olla kauhean sivussakaan. Kun totta kai pitää olla mahdollisimman kapea, että on pieni ilmanvastus. Mutta mä ajattelin, että tässä olisi oikeastaan ainoa järkevä paikka sillä, että pikkusen kääntää näin. Jos se haluaa saada paremmin, niin pitäisi pilikkoa näitä tukiputkia tuosta. Mutta sitä en kyllä jaksa alkaa tekemään. Joo, tällainen pitäisi leikata. Muistuttaa mitä muistuttaa. Tämä on 1,5 millin rosteripeltiä. Tämä on kyllä aivan erinomaista materiaalia moneen paikkaan. Tämä on tosi jäykkä ja helppo työstä ja ei ruostu. Periaatteessa koko mopo rungon voisi tehdä tästä. Nyt kun porataan peltiä, niin muistetaan pitää sitä lukkopihtillä kiinni. Ei missään nimessä käellä. Ja sitten askelpora. Jaa, tulee mennyt tylsä. Oi vittu. Koneessa taisi olla liikaa kierroksia, niin tuo poraa pääsi tylsäksi. Mutta mä myöhemmin onnistuin rälläkällä teroottaan tuo uudestaan. Tuota askelporaa kannattaisi käyttää akkuporalla, niin silloin se ei pääse pyörimään liian lujia. Ei perse. Mä väittäisin, että mä osaan hitsata ainakin kohtalaisesti tuolla tikillä, mutta se ongelma on yleensä se, että ei malta hakia hyvää hitsausasentoa. Tuossa oli aivan hirviä hankala asento. Parempi hitsari olisi asetellut tuo mopo sillä, että se olisi ollut helpompi hitsata, niin ei olisi tarvinnut kirota.
Nyt mulla on tälle CD-iboksille ja tälle patterille tämmönen kunnollinen teline. Mä 3D-tulostin tämä ja se kiinni oli ennen tuossa, mutta nyt mä hitsasin sen tuonne. Niin nyt saa vihdoinkin tämä CD-in kunnolla kiinni. Mulla on ollut kaikissa vauhtipäivän moppoosa varmaan jo 5 vuonna, niin se CD on vaan nippusitteellä ollut tässä kyleessä. Tässä vaan heilunut menemään ja taitaa olla, että joka vuosi on joku johto katkennut ja sitten sen takia joutunut säätämään. Ei vittu, eikö se sovi? Mitenkäs tässä näin kävi? Mä mukaan mallasin, että sen pitäisi mennä tohon kiinni ennen kuin hitsasin ton pellin ton. Tarvii tollasen välikappaleen siihen. No, se on nyt tolleen siellä. Äkkiäkös tuohon tulostaa välikappaleen? No niin, ja sitten mä kytken vielä nämä johot kunnolla. Nyt mä lyhensin tätä yhtä puolen johtoa. Tuohon pitäisi nyt saada sellainen lattaliiti. Ja mulla on kasaa tässä näitä sähkötarvikkeita. Mutta mulla ei ole niitä tämmösiä aitoja apikon noita lattaliittimia. Ja tässä on näitä paskoja kiinalaisia, jotka pitäisi oikeasti heittää kuikkaan. Mäpä nyt näytä, että mitä kävi, kun mä kerrankin antoin näille taas mahdollisuuden. Täällä on sopiva. Menee siihen. Sitten otetaan oikeaoppiset pihit siniseen. Tämä pää ulospäin. Meni perille asti. No niin, ja kokeilenpa kestääkö. Otan pikkurillillä ja... Ei helvetti. Miten tällaisia voidaan edes myydä? Jos haluatte paljon murheita autosähköjen kanssa tai moposähköjen kanssa, niin tehkää liitännät tämmösillä. Sitten mä tilasin Kiinasta testin tämmösiä, nämäkin on lattaliittimiä, mutta näissä on pikkusen erilainen tuo puristusliitäntä. Ja nämä tuntuis pysyvän ihan hyvin, mutta nämä on liian pieniä tuohon. Niin nyt mä teen sillä, että mä tremeilön tuota kapiammaksi, niin mä saan tommosen liittimen siihen. Näitä liittimiä varten pitää olla erilaiset pihit. Mä tilasin nämä joskus Kiinasta. Tuntus pysyvän. Ja sitten vielä liimakutistesukka. Nyt tämä 3D-tulostin tämmöset puslat sitä TPUsta. Nämä on tämmöset joustavat. Niin nämä pitää se syylerin kiinni ja se pääsee joustamaan. Joo, nyt olisi tää Derbin jäähytin paikalla. Tänne piti ostaa tää yläletku. Nyt tästä vaan puuttuu se paisuntasäiliö ja korkki, jota on nyt vähän hankala täyttää, mutta laitan tällaisen täyttöputken tohon, niin tuosta saa kaiettua sisään. No niin, nyt se on taas iskussa. Tuon paikalla on tää syyleri. Ja sain nesteet sisään, eikä se vuoja mistään. Paitsi jää nähtäväksi ruikkaseeko se tuolta, kun se kuumenee. Ja vähän pesiin tätä moottoria tällaisella Polarki-aineella. Tämä on kyllä tehokasta pesuainetta. Ja kokeillaanpa taas, että miten se aukaisee. Jos olisi vaikka lisännyt tehoa tai jäähyti. Periaatteessa mitä viiliämpänä se käy, niin sen tehokkaampi sen pitäisi olla. Mutta ei se eroa välttämättä tuu tässä penkissä esiin, kun mä yleensä teen vaan pari vetoa ja sitten annan sen jäähtyä, niin se tilanne ei ole kauheasti kummempi verrattuna siihen vanhaan syyleriin. Mutta kyllä se silti jonkun verran viiliämpänä saattaa kuitenkin pysyä kokonaisuudessa. Tuossa mä kokeilin ilman tuota kiristysliinaa, jos se vähentäisi tuon renkaan kitkaa, mutta ei sillä pystynyt käviä jättäen, kun se vaan pompottaa.
tykittelee kyllä komiasti. 14 000 kierrokseen. Tämä parempi tuli, kun huuatti 12 sekuntia. Ja sitten kun vietti 8 sekuntia, niin sillä tulee vähän vähemmän. Eli se toimii just niin kuin ne kurut sanookin, että kun se saa vähemmän kuorma, niin silloin ei tule niin paljon tehoja. Tai ei tule tänne yläkierroksille niin paljon. Ja tässä oli toisella kartalla siinä CDissä. Tässä oli 2 astetta enemmän ennakkoa. Vähän alempaa vettä, mutta mä luulen, että tämä johtuu oikeasti lämpötilan erosta. Tässä se on ollut pikkusen viiliempi. Tällä ylhäällä ei ole mitään eroa. Eli yllättävän vähän se sytytysennakko loppujen lopuksi vaikuttaa. Ja tässä on vertailu siihen vanhaan syyläriin. Tuossa on tapahtunut joku outo juttu, että se on tuossa kyykännyt. Tuossa saattaa olla joku puki tuossa jarrupenkissä. Tai sitten rengas on luistanut tai jotakin muuta. Mutta ei ole ihan hirveästi eroa tuolla syylärillä. Tuosta voisi kyllä ehkä sanoa, että tuossa on. En tiedä miten tämä kuoppa sitten siihen vaikuttaa. Mutta ei tässä penkityksessä tuo syyläri välttämättä vaikutakaan. Se vaikuttaa sellaisessa pitkässä rata-ajossa. Mutta nyt sitä pystyy paremmin penkittämään. Ei tarvitse pelätä, että se ylikuumenee niin herkästi. Mutta se on kyllä outo, että miksi on silti vaan reilu 7 heppaa, vaikka se tuntuisi, että se vettää nyt tosi hyvin. Mä väittäisin, että tässä pitäisi oikeasti olla nyt joku 9 heppaa. Koska minun tietääkseni niin jotkut terpit pelkällä turbokitin tehaarilla, niin pitäisi päästä johonkin 8-9 heppaa. Joo, nyt mun pitäisi tehdä paasuntasäiliö siihen jäähytysjärjestelmään vielä. Ja mä ajattelin, että mä yritän hyödyntää tämän vanhan syylärin korki. Siinä kyllä pitäisi pysyä lämmöt jossain alle 80, mutta käsittääkseni se olisi silti ihan hyvä, jos se saisi niin piettyä paineensa sen järjestelmän. Ja tämän korkin avulla se onnistuu. Kun mä oon lukenut, että jos siinä ei ole painetta siinä järjestelmässä, niin silloin sinne tulee herkemmin kuplia niihin kuumimpiin kohtiin ja se ei sitten jäähytä niin hyvin sieltä. Mutta tämä saattaa olla kyllä aikamoinen työmaa tehdä se säiliö. En tiedä. Saattaa olla, että menee vaan ihan älyttömästi aikaa hukkaan. Mulla on tässä tämmöistä alumiiniputkia ja sitten tämmönen tumppi. Niin mä teen tästä semmoisen lyhyen säiliön ja sitten tuluppaa sen päästä ja sitten laitan toisen tulupan tänne niin sisälle. Ja siihen tulee täyttöreikä, mihin tää tiiviste sopii ja sitten siihen tähän ulkoreunalle mä viilaan semmoset kynnet, että tää korkki kiristyy siihen. Joo, tässä on tää säiliö ja sitten tähän yläpuolelle tulee tommonen holokki. Mutta nyt mulla loppuu materiaali. Pitäisi vielä tehdä tänne pohjaan tuluppa. Mä koitan sorrata sen tästä CPI vanhasta männästä. Joo, nyt taas nämä osat valaamit. Mä yritän asentaa nämä kutistamalla tämmöisellä kylmäspäreillä. Katsotaan, jos menisi hyvin paikalle. No se meni aika hyvin. Tuskin tarvii hitsata. Jos se vuotaa, niin liimaa vaan. Tässä on vielä tää männän pohjaosa. Pitää vielä sorvata tuo silieksi. Oh jees. Nyt pitää vaan viilata ne kynnet tuohon ja sitten joku nippa tähän kylkeen. Nyt mä merkkasin tuohon, että mistä kohti pitäisi jyrsiä pois. Jos on tuossa tuon verran. Ja täällä se on noin 2 milliä enemmän.
Niin mä kokeilen tehdä sillä, että mä laitan tähän sorvin 2 millin syötön ja sitten pyöritään sen käsiin aina puolikierrosta ja kaiverran se sillä pikkuhiljaa. No nyt siinä on 2 millin syöttö. Eli kun mä pyöritän tätä yhden kierroksen, niin tuo terä liikkuu 2 milliä vasemmalla. Mä tajusin, että siinä tulikin laskuvirhe, kun sen pitäisi mennä 2 milliä puolella kierroksella, eli sen pitäisi olla 4 millin syöttö. Ei tähän saa niin isoa syöttöä, niin mä yritän jotenkin käsiä siirtämällä kaivertaa se. No se oli aivan liian hidasta, niin kokeillaanpa tämmöstä patenttia. Hehe. Järkyttävä nysvääminen, mutta toimii. Joo, ja sitten tarvii vielä nipaan tuohon. Ja sen minä otan tämmöisestä Mersu termostaattikotelusta. Tuossa on just eikä melkein sopiva. Noin, nyt se on valmis. Ja tein vielä tällaisen kiinnikkeen sille. Laitetaanpa vähän sähköteppiä tähän, että se ei naarmuta tuota mun hienoa säiliötä. Oi että ihanaa. Se on täydellinen. Ja seuraavaksi olisikin sitten tämmönen lahaaja unboxaus. Yksi katsoja lähetti mulle Ranskasta asti tämmösen lahaajutuksen. Ja yllätys oli kyllä melkoinen, nimittäin täällä on melko hieno osa sisällä. Katsokaa. Nämähän ovat kuuluisat V-Force-läpäät. Tämmösiä varmaan moni mopopoika toivoo joululahaksi joka vuosi. Ainakin jos mopopoilta kysyy, niin näitten pitäisi lisätä tehoa aivan sikaan. Tämä on siis parempi läppäventtiili tuohon moottorin imupuolelle. Ja sitten tämmönen lyhyt imukaula. Tuossa on hiilikuutuiset nämä läpäät ja tässä on 8 läppää. Vakiossa niitä on vain 4. Eli tässä pitäisi olla pienempi virtausvastus. Eli nämä menee tuonne tämän tilalle. Ja tämä onkin nyt oikeastaan tosi hyödyllinen juttu, koska mulla on tässä vakio läppärunko ja siitä on se yksi läppä vähän rispaantunut. Ja sitten kun tässä on tämä mun itse tehty imukaula, niin tämä on pikkusen pitkä. Ja se ei aivan täydellisesti sovi tuohon kaasariin. Siinä on semmonen pikku rappu tuossa välissä. Niin yksi juttu mitä mä oon miettinyt, että mikä saattaa viedä tehoja on tää, jos tää imukaula on liian pitkä. Ja kyllä on kuullut ainakin 2 väitöstä, että tämä pitäisi vähintään 1 hevosvoiman lisätä tehoja oikeastaan kaikille kierroksille. V-Force 3 vai Moto Tassinari. Kyllähän näitten pitäisi olla semmoset vehkeet, että niin monesti on kuullut puhuttavan noista V-Force läpistä. Kyllähän tämän täytyy lähteä lentoon näillä. Elikkä näitä kokeillaan seuraavaksi. Elikkä kiitoksia vaan sinne Ranskaan. Merci. Miten sanotaan ranskaksi? Kiitos 2-tahti ystävä. Merci ami 2 temps. Merci ami de temps. Ei mennyt ihan oikein. No niin, nyt irrotetaan nämä vakioläpäät. Mä haluan ehdottomasti kokeilla ensin pelkkää sitä uutta läppärunkoa, niin tietää, että vaikuttaako tuo imukaula. Tässä vakioläppärungossa on pikkusen rispaantunut tuolta nurkasta 2 läppää, mutta tämä on kuitenkin ihan eheä periaatteessa. Aurinko paistaa tänne moottorin sisälle. Onkohan se hyvä merkki? 2 tahdin henki. Saat mennä sinne. Jaa, se ei mahdukaan näin päin. Tuo logo pitää olla toisella puolella. No niin, nyt teholäpäät on asennettu. Ja nyt voi veikata, että tuleeko tehoja. Kyllä mä veikkaan, että tulee. Mutta on silti vähän skeptinen, että ei välttämättä tule kovin paljon. Se V-Forcen läppärunko ei käytännössä ole yhtään se isompi mitä tämä vakio. Se ero on vaan siinä, että siinä on 8 näitä läppiä. Mä vaan mietin sitä, että voiko se paineero olla yhtään se eri siinä. Eikö se tilanne ole vähän niin kuin plus minus nolla, jos tässä on 4 läppää, jotka aukeaa isolla ja sitten siinä V-Force läppärungossa on 8, jotka aukeaa vähemmän.
Aha, eli se taitaa vuotaa tosta. Eli pitää vääntää joku tiiviste tonne väliin. Ja sitten olikin taas vuorossa käsitreeni. Eihän se taas halua lähteä käyntiin. No niin, ja eipä testatakaan. Nytten katos kipinä. Ja täältä tää CD ei ole mykistynyt. Tämä kondensaattori se on oksentanut pihalle tuosta jotakin. Elikkä se siitä sitten tällä kertaa. On kyllä ihan käsittämätöntä, että miten se voi yhtä aikaa. Justiinsa kun asennon nämä ja sitten siinä oli vielä se imuvuotokin yhtä aikaa. Se vieläkin nosti kierrokset, eli ei siinä ollutkaan imuvuotoa. Se johtui siitä, että kaasuvajeri oli jäänyt jummiin ja mä en ollut huomannut sitä. Nyt meillä on täällä erittäin mielenkiintoinen tulos. Tässä on sillä vakioläppärungolla 7.3 maksimit. Ja sitten auttoiko V-Force? No ei auttanut. Eli täsmälleen sama. Käytännössä ei mitään eroa täällä yläkierroksilla. Ja jopa vähemmän tässä keskikierroksilla, mutta tämä johtuu siitä, että oli kuumempi moottori tällä V-Forcella. Mulla on tällä toinen kerran niillä vanhoilla läpillä, missä oli myös kuuma, niin siinä on saman verran myös täällä. Mutta eipä ollut V-Forcella päät mitkään taikavehkeet. Kyllä mä vähän epäilinkin sitä, mutta olisin mä silti veikannut, että ehkä vähän voisi tulla lisää johonkin. Mutta käytännössä ei mitään vaikutusta. Niin ja seuraavaksi kokeillaan tää uusi imukaula. Mä veikkaan, että tämä saattaa vaikuttaakin, koska tää kaksitahtikone on sellainen resonaattori enemmänkin. Eli täällä kanavistossa liikkuu kaikennäköisiä aaltoja, niin nämä kaikki imukaulan pittuet vaikuttaa siihen. Niin se voi olla, että tällä pitkällä imukaulalla siellä sattuu justiinsa sillä, että ne aallot ei niin mene sillä silleen sopivasti, että ne kumuaa toisensa. Mutta sitten jos vaihtaa tämmöisen sopivamman mittaisen imukaulan, niin se voi olla, että se saakin sitten ahtua tänne. Vähän niin kuin jotakin pientä ahtua, kun ne aallot sattuu sopivasti. Joo, nyt olisi uusi imukaula, paitsi pitää yllä pultit kiristää. Ja tää ilmanputsari ei olisi yltänyt, mutta mä varauduin tähän ja tekin tällaisen jatkokappaleen. Se ei kyllä suoraan sopinut, että sitä piti pikkusen kuuma ilmapuhaltimella muokata, niin ei ole kyllä kovin täydellinen. Mutta nyt on edelleen ilmanputsari, että ei vahingossakaan tarvitse mennä ostamaan sitä pipercrossia. Ennustukset meni jälleen kerran pieleen, eli eihän siellä ole mitään eroa myöskään tuolla imukaulalla. Mutta kyllä se minusta pikkusen paremmin otti kierroksia vappalla. Nyt siinä näkyy 15 000 tuossa mun mittarissa. Ja ennen oli joku 14 000 maksimi. Mutta se on vaan huipputeho on lukittu tuonne 7.3. Se on tämä sylinteri, kun mä oon valannut sen, niin yläpuolella on silloin ollut semmonen pilivi, joka on tullut Hollannista ja siellä on ollut vaan se 7 hevosta, jotka on mennyt sitten tuohon sylinteriin. Ei siinä muuta selitystä voi olla. Jos nyt mietitään, niin silloin viime vuonna, kun
tää penkitettiin tää mopo ekaan kerran, niin siinä oli 7.7. Ja sitten sen jälkeen on tehty uusi sylinterin kansi, jossa ei ole ainakaan nyt niin isoa huokosta, mitä siellä oli. Tosi en mene takkuus, että voisiko sillä kuitenkin vielä olla. Sitten sen puristukset saattoi olla liian kovat. Sitten sylinteri oli se 5 satkua liian väliä. Sitten pakokanava on avarrettu ihan reilusti. 3 senttiä lyhyempi imukaula. V-Force hifi-läpäät. Isompi jäähyti. Sytkäennakkoa sailtu suuntaan ja toiseen. Ja nyt on se 7.3. Mä oon netistä lukenut semmoisen sanonna yhdeltä toiselta 2-tahti viilaajalta, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta loppupeleissä mikään ei vaikuta mihinkään. No, tää on kyllä taas ihan koomisen hyvä esimerkki. Mutta nyt mä oon valitettavasti löytänyt jälleen kerran uuden epäilyaihe, että mikä siinä voisi olla. Ja se on siksi valitettavasti, kun se tietää vaan taas lisää työtä. Ja kyllä se pahasti näyttää siltä, että tässä vuotaa se kansi sitä vettä edelleenkin. Koska silloin kun mä vejätän tällä, niin täältä tulee höyryä tai mä en ole ihan varma tuleeko se täältä villoista, kun tänne villoihin on immeytynyt vettä, mutta tähän tulee aina semmoinen savupilvi. Välillä se savu on sinertävää ja sitten välillä valakosta. Ja musta tuntuu, että se saattaa tulla täältä niin liitoksesta. Ja toinen on se, että kun mä laitan tähän tämän kirkkaan letkon, niin tästähän tulee semmosia pieniä kuplia. Eli sehän on aika varma merkki, että se vuotaa se kansi. Ja mä tässä aikaisemmin yritin jo korjata se. Mä en kuvannut sitä, mutta mä vähän parantelin tuonne sitä Orenkaan tiivisteuraa, kun se oli vähän liian ahas se ura. Ja sitten mulla oli semmonen kiinalainen tiivisterengas. Mä epäilin, että se on huono, kun se tuntui sellaiselta jäykältä. Niin sitten mä kävin ostamassa tuolta liikkeestä, kävin ostaa semmoisen hyvää Orenkaa ja laitoin sen tuonne, mutta ei se auttanut. Eli nyt tähän se tuntuisi aivan älyttömän loogiselta, että siinä ei ole siksi tuo enempää tehua, kun se kansi aina jossain tietyssä pisteessä päästään ne paineet pihalle ja sinne ei sitten tule enempää painetta sinne männän päälle. Mutta kuten ollaan jo huomattu, niin ei se välttämättä pidä sekään paikkansa, kun siinä vanhassa kannessa oli silloin semmoinen iso huokona ja mä näin se siinä vuototestissä, että se vuosi. Ja tässä kannassa ei näkynyt vuotoa siinä, kun mä testasin. Nyt alkaa aika käydä vähin, että pitää varmaan siellä vauhtipäivällä sitten koittaa ropata tuota kantta. Ei sillä voi muuta oikein tehdä, kun lyödä ultrakopparia sinne väliin. Mutta sehän on kyllä tunnetusti melko hyvä tiiviste aina. Ja seuraavassa osassa olisikin sitten virittelyvuoden huipentuma eli vauhtipäivät. Käydään kokeilemaan, olisiko siinä nyt oikeasti tullut lisää tehua. Viime vuonna ne kisat meni aika lailla penkialle, mutta tällä kertaa mä oon aika varma, että nyt me ollaan jopa mahdollisuus voittaa se 50 luokka. Kiitoksia taas paljon katsomisesta ja kommenteista ja nähdään seuraavassa osassa.